Moi kaikista, se on Ville 0115 taas. Tällä kertaa tällainen puhelinvideo, koska mä oon mun mökillä. Ja tosiaan Razer Black Widow. Niin, joululahjaksi sain ja mä ajattelin, että mä nyt tässä unboxaan se. Ja aloitetaan. Mä oon tietenkin jotain niinku kerran itse avannut. Älkää ihmetelkö. Niin. Siellä on takakansi. Aukees jo. Nyt mä ymmärrän, miksi kaikki valittaa, että yhdellä kädellä on ärsyttävä unboxissa. Toisessa kädessä on kamera. No niin. Täältähän se lähtee sille. Venatkaa nyt hetki. Oota. Mä laitan pauselle. Eli siis no niin, nyt mä otin sen vähän tuolta tälleen, niin että se on sieltä helpompi saada sieltä ulos. Odottakaas. Näin. Ei, siis no. Mä nyt otan se kokonaan sieltä ulos. No niin, sori sähläyksessä, mutta siinä se on. Razerin logo ja näppäimistö. Otetaan tästä, tässä on tällainen joku suojakuori päälle. Siinä se on, kuunnelkaa. Niin tämä oli se joku juttu, joka piti tasata näin. Näinhän se täältä todennäköisesti ja siellä on taas manuaalit sun näppäys Razeri. Eli tosiaan Razer Black Widow on tää näppäimistö. Jotkut on kehunut, jotkut on haukkunut. Näyttää ainakin omasta mielestä ihan hyvältä. Mutta en mä sitten tiedä, heti sinne varmaan tulee jotain kommentteja. Surkea näppis. Ottakaa huomioon, että mä sain tämän joululahjaksi. En mennyt olla valittamaan. Niin. Kumminkin. Siellähän on 2 USB:tä ja 1 tuommoinen. Kullatut päät ja tässä on tää, oota. Ne näette paremmin, jos tän ottaa tän tästä. No. Venätkaas taas hetki, mä otan tän suojakorvat. No niin. Ei, tässä on tää kiva punottu. Joku verkko ja sitten täällä on niinku, täällä onkin 2 tällaista. 1, 2, 3 ja 4. Et siinä niin tässä punottuu ja siinä on takakansi todellakin. Niin että sitten vielä katsotaan vaikka tää manuaali täältä. Onko täällä niitä Razeritarjoja? No okei, en mä tiedä mistä saa Razeri. Ihan huvin vuoksi. Sieltä löytyy tällaista settiä. Tuossa on toi Razer Black Widow. Jotain tällaista. For gamers by gamers. Ette näe sitä varmaan, koska aika surkea tää kännykän kamera. Sitten siis Razer Black Widow. Sitten se on pieni luke Expert. Mechanical Gaming Keyboard. Board. Ja englanti 5/5. Synapse 2.0. Okei. Ihan siisti. Sitten Razer Guy.
Joo. Siinä se tuolla. No okei. En mä tiedä miten näissä tarroissa on niin ihmeellistä, mut siis... Niin joo, sitten vielä täällä sivulla on tällaiset paikat. Hitsi kun toivottaa. Eli siinä on siis kuulokkeet eka, sit mikrofoni ja sit on joku USB. Vielä tähän videon loppuun. Niin tuossa on se Razer-mikki ja vielä. Ihan näin. Niin mä olin Villen05 ja tää oli Razer Blackwing. Niin et me nähdään sitten seuraavan videon pariset. Hyvää joulua teillekin ja sois moro!